tää nyt ihan kokonaan, täällä on tämmönen sota, tuokaamies ei saa enää tuota päivittäistä kebab-annosta enää otettua tästä mestasta. Onko täällä joku sota täällä Porin Tampereen välillä, että kaikki pienet yrittäjät poltetaan bisneksestä ulos? Täälläkin on tuli käynyt tuhoamassa paikkoja. Kyllä tästä ei taida saada enää minkään näköistä kuppilaa. Tuolla on baari on pala. Se on kyllä aika ikävän näköistä jälkeä, jos bisnekset on muuttunut nykyään niin koviksi, että täytyy sitten hävittää pienemmät ja vähän katosemmat tekijät kokonaan pois bisneksestä. Tämähän on, tää tuli ihan selvästi saanut täältä takahuoneesta alkunsa. Täällä on suurimmat palojäljet täällä. Aivan selvästi tästä ilmeisesti, olisiko tää ihan roskakatos. Tästähän tää on tuikattu tulla ja näkee ihan selvästi täältä takaapäin. Takaapäin näkee ihan selvästi, että täältähän se tuli on lähtenyt leviämään. Voisikohan noista johdoista vielä saada sähköiskun? Täällä mitään kompiutteria. Siinä on kahvinkeitin olissa. Pukukaappi. Vesi sataa sieltä katosta läpi. Tää voi romahtaa päälle koska vaan. Onks täällä sähkötaulu vieläkö? Mittari pyörii. Eipä taida enää pyöriä, eikä tää mun kamerakaan paljon näytä. Ei pyöri enää mittari. Ihan no, hiljaiseksi muuttunut toi mittari. Noita mittareita, sähkömittareita, mutta Mitrixissä huolettiin. En tiedä huoletaanko enää, mutta vuosituhannen vaihteessa vielä huolettiin. Siellä oli hyvät kalustot tuolla Pälkäneellä Mitrixissä, missä noita huolettiin. Pääntäisiköhän tuosta sähkökytkimestä, mitä tapahtuu. Alkaako täällä rasvakattilat kuumentua? Tulee uutta tulta. Jos nyt jättäis kuitenkin tekemättä. Olisikohan tuolla muuten vielä vähän mahdollisesti jotain kylmäkaapissa jäänyt pizzaa? Täältähän voisi tehdä hyviä löytöjä. Toi kaappi on ainakin ihan tyhjä. Mitähän tämä? Siellä on joku purnukka jäänyt sinne. Ai. Voisikohan sieltä saada jotain tomaattisosetta? Isomman satsin. Tää on ihan kuin joku Chicagossa aikoinaan. Täällähän on meno niin kuin joskus tuota, mitäs toi meni niin kuin tuolla Chicagossa 30-luvulla, että kaikki vaan poltetaan vihollisten bisnekset maan tasalle. Isot vaan tuota, tekee tulosta, saa jatkaa. Pienet yrittäjät poltetaan heidän elinkeino kokonaan niin kuin pois. Ihan vähän vaikuttaa niin kuin olisi tämmönen Chicago-meininki täällä Suomessa nyt tällä hetkellä. Siellä voisi vielä käydä tortut vääntämässä. Toimiinkohan se muuta? Joo, täällä vielä joku kulkija voi käydä tortut vääntämässä. Se vessa vielä toimii. Chicagossa aikoinaan tämmöistä touhua, että pienet yrittäjät pistettiin polvilleen polttamalla heillä
liikerakennuksia maan tasalle. Tää oli jo toinen tässä Tampereen ja Porin välillä. Tässähän kuolee nälkään täällä tällä välillä, kun ei ole minkäännäköistä ravitsemusliikettä matkan varrella. Heikompi tilanne.